Se on Tommi Kukko tässä, morjesta, ja Kysy Tommi Kukolta jakso 32 käsittelee tänään yhtä mun lempiaihetta, nimittäin paastoa. Kysymys kuuluu Tiia Anniinalta. Moi Tomi, on ajatellut ottaa paastopäivän omaan viikkooni. Olisiko sulta saanut jotain pientä briefiä, kun kannattaa se paastopäivä koosta? Hyvä kysymys. Ennen kuin vastaan tuohon kysymykseen, niin mä sanon muutaman ajatuksen liittyen tähän paastoon. Mä oon tosiaan tehnyt paastoa monta vuotta, ja lähestymistavat on, jos pelkistää, niin kaksi helpointa lähestymistapaa on sillä tavalla, että joko tekee sen paaston esimerkiksi kerran viikossa, 24 tuntia, mitä mä teen, taikka sitten päivittäin vähentää sitä ikkunaa, milloin sä syöt, ja pidentää sitä paaston aikaa. Eli jos me nukutaan vaikka 8 tuntia, ja sitten aamulla saat vaikka toiset 8 tuntia syömättä, niin se 16 tunnin paasto, niin saat silläkin aika paljon hyötyä. Ja sitten siinä 8 tunnin aikana idea olisi, että söisit periaatteessa saman määrän ruokaa, kuin normaalisti söisit. Ja paastossa on tehnyt paljon tutkimuksia, mä oon sitä lueskellut aika paljon viimeisen vuosien aikana, ja mä oon hyvin vakuuttunut, että siinä on paljon hyötyjä meidän terveyteen, meidän hyvinvointiin, meidän energiatasoon, meidän aivojen toimintaan, meidän suoliston kuntoon, inflammation eli tulehdustasoihin, ja mä oon saanut todella paljon siitä hyötyjä. Ja sitten jos mietitään ihan niin kuin perusjuttuja, esimerkiksi insuliinituotantoa, insuliiniresistenssiä, mikä monelle myöskin kertoo, jos syö vähän liikaa hiilihydraatteja, niin paasto myös vaikuttaa siihen, eli auttaa meitä enemmän pääsemään sen insuliinin herkkään tilaan. Tosin siihen vaikuttaa moni muukin asia, mutta vaikuttaa siihen tosi paljon. Painon pudotukseen, kehon koostumukseen, myös jotain tutkimuksia tehty, että 18 tunnin paaston jälkeen niin kasvuhormonitasot on itse asiassa huomattavasti korkeammat kuin normaalisti. Ja mä huomaan, että itse kun mä usein treenaan, niin mä käyn reenaamassa paaston loppupäässä, niin luulisin, että on tankki tyhjänä eikä treenaa, mutta tulee todella hyvä treeni, tulee hyvä kevyt olo. Ja sit mä mietin aina sitäkin kautta paastoa, että se on jotenkin sellainen mahtava aika itselle, kun ei tarvi syödä, niin voi tehdä muita juttuja. Mä itse asiassa tykkään siitä mun paastopäivästä nykyisin. Silloin mä teen paljon duunia, paljon kuvauksia tai mitä vaan. Ja se on myöskin sellainen pieni henkinen haaste. Mä tykkään myöskin siitä ajatuksesta, että okei, että mun pitää sitoutua johonkin juttuun ja päivän mä oon syömättä, mä juon ainoastaan vettä, mustaa kahvia, ehkä kuppi aamulla, vähän teetä. Ja johonkin, mihin sun pitää sitoutua päivän ajaksi, se tekee aika hyvää henkiselle myöskin niin kuin kantille ja sellaiselle peräksi antamattomalle luonteelle. Mut sitten tuohon kysymykseen, että miten sä voisit ottaa sitä mukaan, niin helpommat tyylit on ottaa sitä mukaan juuri näin, että aloittaa aika sillä tavalla, että aamulla sen sijaan, jos syöt aamupalan, niin pitkität sä sun ensimmäisen aterian ottamista. Eli jos syöt aamuna normaalisti vaikka 8, niin syötkin sen ensimmäisen aterian 12, 1, ehkä jopa 2. Ja katsot vähän, että miten se toimii sulle. Paasto ei toimi kaikille, etenkin naisille hormonitoiminta on huomattavasti kompleksimpaa kuin meille miehille, ja kaikille se ei toimi, se paastoaminen. Niin mä lähtin sitä kautta rakentamaan, jos se toimii sulle, se tulee hyvä olo, ei tule mitään haasteita, niin sit siinä vaiheessa voit kokeilla sitä päivän paastoa. Eli 24 tuntia, mä teen yleensä esimerkiksi sunnuntai-illan syön dinneri vaikka 7 aikaa, sitten seuraavan kerran mä syön sitten maanantaina samaan aikaan silloin illalla. Se on myöskin erittäin tehokas tapa. Kannattaa kokeilla, paasto rikkoo hyvin sitä rytmiä, se rikkoo myöskin sitä, että meidän keho adaptoituu ja tottuu moneen asiaan, niin paasto on siihen todella hyvä, että se tuo vähän periaatteessa uutta ärsykettä sinne elimistöön, vähän niin kuin treenikin. Paljon muita hyötyjä, voisin puhua tästä vaikka tunnin, mutta pidetään tämä jakso suht kompaktina. Me ollaan tekemässä aika pian nyt tässä paastoa käsittelevällä Kysy Tomi Kukolta jakso vieraan Aaro Helanderin kanssa, joka myöskin on tehnyt pitkään paastoa tutkinut asiaa, ja me tehdään sellainen hyvin kattava jakso myöskin paasto. Kysymys sulle tähän loppuun, onko sulla kokemuksia paastosta, hyviä tai huonoja, kaikki käy. Pistä tähän alle, että minkälaisia kokemuksia sulla on, olisi kiva kuulla. Ei muuta kuin paastomaan ja mukavaa päivän jatkoa. Nähdään taas ensi jaksossa. Jahtaa unen myös, moro.